Hei, minun nimeni on Elsa ja minä näytän teille nyt toisen Kuuselantallin hevosen, mutta kun olin kisossa, niin ei voitu silloin ensimmäisen hevosen aikana näyttää. Tämän nimi on Beauty Blue eli Bea. Se on kisahevonen, kuten varmaan näettekin. Sillä on vihreä riimu, vihreäkeltainen loimi. Nyt laitan sen päälle. Hetki. Ihan pieni hetki, koska muuten meidän tallille tuli uusi paikka. Siinä tulee uusi talli ja sitten on ihan koko. Ja sori kun mä nyt kerron tässä näin etukäteen. Nyt kun Norsesfot laaveli nappe. Hei, muistakaa nyt tää nappe. Ei Norsesfot laaveli. Kutsukaa sitä nappeeksi, jos puhutte siitä. Niin toi. Siksi. Niin, tässä on riimu päällä. Sitten laitetaan loimi sille päähän. Ja sori kun mä puhun edelleenkin tälleen. Hei muuten, mä joku päivä sit näytän teille myös mun vammaisia piirustuksia. Huom, joku päivä. Noin. Tää on Bea. Ja sitten näitä mä en kyllä jaksa laittaa päällä, mutta tää on Bean satula. Hello. Ja siinä on sukset. Siinä on siis kaikki sen tavarat ja nyt hei hei. Heippa.